Joo, tässä taas. Presidentti Niinistö teki jutun maaseudun tulevaisuudessa tässä vaiheessa. Hän sanoi, että ydinvoima on väistämätön osa energiatuotantoa, täällä Suomessa siis. Ja omavaraisuuden merkitys korostuisi tästä energiapolitiikassa. Ja tämähän on totta. Miten se sanonta meni? Se, kenen leipää syöt, sen lauluja laulat. Ja tilastokeskuksen mukaan ainakin viime vuonna öljy oli fossiilinen osuus 21% Suomen energiankulutuksesta. Maakaasu 6, tuulivoima 2%, eli näperitervyö, turve 3 tällä hetkellä, puupolttoaineet 28. Ydinenergia on se 19%. Eikö se joku arvio ole, että Olkiluoto 3 tuottaisi niin kuin, onko se 10% Suomen vai uudesta energiamäärästä, eli auttaisi kovasti sinänsä. Tosin, saadaankohan me ikinä valmiiksi? Se nytkin vähän myöhästynyt sinänsä. Mutta Niinistö myöntää sen ilmiselvän tosiasian, jota itse asiassa vihreät ja moni muukin puolue on ruvennut joutumaan myöntämään tässä vaiheessa. Vihreät viimeistään siinä vaiheessa, koska ne sanoivat, että ilmastonmuutos on torjuttava, se on liian vaarallinen, kaikki on valjastettava estämään sitä. No, ei siis silti halua niin kuin kulutusyhteiskuntaa lopettaa tai Kiinasta tai kehitysmaissa olevia tehtaita vetää takaisin. Mutta ydinvoima on jotain, niiden on pakko myöntää. Niin kuin mä oon sanonut, kumpi on pahempi uhka? Mahdollinen ydinvoimala onnettomuus vai karkuun päässyt ilmastonmuutos? Tässä vaiheessa vihreiden on pakko taipua ydinvoiman kannalle. Yksinkertaisesti lopulta pelkkä käytännöllisyys pakottaa ne siihen. Ja presidentti Niinistö muistutti tästä asiasta kaikkia sinänsä. Eli se tulee olemaan jatkossa meidän energiatuotantossa. Nossa merkittävä osuus. Toivottavasti entistä suurempi. Suomessahan kehitellään niitä pienydinvoimaloita, jotka toivon mukaan auttaisi ratkaisemaan, mutta ne on 10 vuoden päässä vielä tässä vaiheessa. Mutta toivon mukaan ne on sieltä tulossa. Tietysti nyt niin kuin on puhunut, että kannattaa tarkistaa, että kannattaisi meidän Venäjältä ydinvoimalla ottaa vai jostain muualta. No, enää ainakaan Ranskastakaan. Mutta ehkä tämä omat pienvoimalat, jos ne saadaan toimimaan, niin toimisi hyvin. Ja niitä vaan tarvitaan parikymmentä tai pari sataa kappaletta, niin rupeaa toimimaan pikkuhiljaa. Tämä on nähty tämä kurssin muutos sinänsä. Ja tänä talvena voidaan nähdä Euroopassa entistä enemmän se tilanne. Energiahinta on jo kallistunut. Inflaatio on noussut, mä teen siitä jutun kohta. Se on se tilanne, joka pakottaa ihmiset niin kuin miettimään. Kun energiahinta nousee ja näkee, että Venäjällä kaasu ja öljy ja muita käytetään niin kuin, no, painostuskeinona suoraan. Moldovassa vähän mielenkiintoisen tilanne tällä hetkellä. Niin tässä vaiheessa Euroopan on pakko ruveta taipumaan. Saksassa Merkel teki karmeen virheen, koska se luopui ydinvoimasta. No, Fukushima pelotti äänestäjiä ja Saksassa ydinvoiman vastaisuus oli suurta. Mutta katsotaan, kuinka suurta se on siinä vaiheessa, kun rupeaa energia kallistumaan. Ja hiiltä ja kaasua poltetaan entistä enemmän. Siinä vaiheessa rupeaa vähän miettimään tätä tilannetta. Toivotaan, että Suomessakin saadaan se ydinvoimala valmiiksi. Ja saadaan uusia pystyy tässä vaiheessa. Koska ne tulee olemaan meille tärkeitä, että me saadaan energiaa. Mitä halvempi energia ja enemmän saatavilla, sen parempi on talouskasvu. Se näkyy itse asiassa tilastoissa. Ja Suomi on asuinkelvoton puolet vuodesta. Meidän pitää saada energiahinta alas, että täällä olisi teollisuutta, joka kannattaisi. Ydinvoima voi olla niitä harvoja, jotka ratkaisee. Ja tekee meistä energiaa riippumattoman. Niin kuin sanoin tilastokeskuksen mukaan. 21% on öljyosuus, hiilikin on 6, maakaasu 6. Vesivoimakin on 4%. Puupolttoaineet 28. No, ehkä sitä voidaan, jos sen kotimaista. Oheistuotantona turvekin oli sen 3%. Ydinenergia viime vuonna oli se 19. Mä sanoisin, että se pitäisi nyt vähintään tuplata, mieluusti kolminkertaista. Silloin me oltaisiin riippumattomia, ainakin jossain määrin. Tässä kaikki. Jatko.